Radio Hyör on jyväskyläläinen, vuonna 2003 perustettu ja vuonna 2006 julkisen toimintansa aloittanut pääasiassa teostovapaata musiikkia soittava radiokanava. Radiolähetyksiä tehdään hajautetusti ympäri Suomea. Viime aikoina Jyväskylä on ollut aktiivisin kaupunki. Radiota hallinnoi yhdistys Hyör ry, jonka puheenjohtajana toimii Kyösti Ylikulju. Hyörin toiminta lähti siitä, että meillä oli Hyörillä Linux-palvelin, mitä mä sain omissa nurkissa silloin Oulussa, niin pidin. Oulussa oli sellainen etuoikeus, että se oli poikkeuksellisen nopea netti, joka oli nopea myös ulospäin. Niin tuli sitten asenneltua yhteen vanhaan pöytäkoneeseen Linuxia, laitoin sen sitten saapusalle myös kavereille. Ja siellä tiedostovaihdon lisäksi niin tehtiin kaikenlaisia kokeiluita. Ja sitten joskus tuossa 2003 alussa sitten asensin siihen nettiradio-ohjelmista. Sitten me alettiin testailla, että millaista olisi tehdä sille toiselle ohjelmaa. Ja siitä oikeastaan tämä on lähtenyt tämä koko Hyörin toiminta. Että on löytynyt sitten enemmän ja enemmän ihmisiä, jotka on kiinnostunut testailemaan samaa. Ja samat ohjelmat meillä on oikeastaan vieläkin käytössä. Mitä siinä. Et silloin aluksi meillä oli sellainen kaveriporukka, jonka kanssa me oltiin tehty muitakin juttua. Vanhimmat tutut, mitä siinä on mukana, ne on ollut mukana myös silloin, kun mulla oli toi purkki, joka oli silleen, se oli ennen kuin mä aloin tekemään musiikkia, mä aloin pitää purkkia joskus 92. Ja siellä oli joitain tyyppejä, jotka oli jo mukana. Sitten kun ollaan kehitelty kaikkea tästä kavereiden kanssa tekemistä, mutta silloin radiotoiminnan alkaessa, niin mukana oli ehkä sellaiset, olisiko ollut 15 ihmistä enemmän tai vähemmän. Ja sitten 2006, kun me perustettiin yhdistys tähän ympärille, niin sitten porukka oli ehkä 40. Et meillä on yhdistyksessä 130 ihmistä, joista aktiivisia sille enemmän tai vähemmän, niin on sellaista 50. Josta valtaosa on Jyväskylässä. Maksatteko teostolle radiosoitosta korvauksia? Ja onko teillä ollut viranomaisten kanssa ongelmia? Viranomaisten kanssa olisi ollut paljon enemmänkin ongelmia, jos oltaisiin tullut alusta lähtien jotenkin julkisia ja avoimia. Kyllä Hyör siitä 2003 sinne 2006 niin toimii silleen ulospäin silleen sellaisena tietynlaisena sellaisena niin kuin puhdistettuna versiona, että meillä oli osa ohjelmista silleen teostovapaita ohjelmia, joita yritettiin koko ajan tehdä enemmän ja enemmän, mutta se on vähän epämiellyttävä rajoitus se, että kaiken pitää olla teostovapaata, koska on olemassa muutakin hyvää materiaalia kuin teostovapaata. Siinä vaiheessa, kun aloitettiin julkinen toiminta, niin silloin siirryttiin pelkästään teostovapaaseen musiikkiin aluksi, ja sitten taas pari vuotta sen jälkeen, niin meillä oli suuret kriisit yhdistyksessä, lähdettiin siihen ajatukseen, että ehkä se ei ole perusteltu olla pelkästään teostovapaan musiikin radiokanava, kun silloin jäänyt paljon hyviä juttuja ulkopuolelle. Ja silloin me alettiin maksaa teostolle sille se minimikorvauksen mukaan. Se, että on vähän kuuntelijoita, siitä on etua sen verran, että ne kulut on vähän pienemmät. Ihan kohtuuttomia ne on silleen, että meilläkin on silleen epäkaupallinen kanava, jossa silleen kukaan ei tekijöistä hyödy taloudellisesti, eikä meillä ole myöskään mainostajia, eikä meillä ole ollut käytännössä koko aikana minkälaisia avustajiakaan eikä muuta, mistä tulisi rahaa. Ja ne teostonkin kuuluvat bändit, mitä me soitetaan, niin se on ihan täysin todistettavissa, että ne hyötyy siitä itse enemmän kuin meidän radiokanava. Niin se tuntuu vähän sellaiselta suojelurahalta, mitä maksaa teostolle, eikä se riitä teosto vaan sitten grameiksi. Pyytää siitä samasta hommasta samaa. Ja periaatteellisesti se on tosi väärä, kun emme saada kertoa teostolle eikä grameksi, että mitä musiikkia me soitetaan, kun niille ei ole mahdollisuuksia hoitaa sellaista kirjanpitoa, että me kerrottaisiin niitä bändejä, vaan ne rahat, mitä sinne maksetaan, menee ihan eri tyyppeille kuin mitä musiikkia me soitetaan. Millaisia Hyörin kuuntelijamäärät ovat? No meillä suurimman osa ajasta, mitä on toimittu, kuuntelijoita on ollut alle sen teoston minimin, eli alle 50. Ja silleen käytännössä, mitä kuuntelijoita on, niin niitä on ollut silleen tietyissä ohjelmissa, mitä on
jaksettu etukäteen mainostaa, tai sitten, jotka on ollut suoria lähetyksiä jostain tapahtumasta, niin niissä sitten se kuuntelijamäärä on voinut nousta korkeammalle, mutta meidän kuuntelijamaksimi kaikkien aikoja on vieläkin 96, että ei ne kuuntelijamäärät mitenkään valtava suuria ole. Se on yleisin kuuntelijamäärä ohjelmana, niin se on kuitenkin siellä jossain 30. Musiikkitapahtumien radioimisen lisäksi Jör ry on järjestänyt itse viimeksi syksyllä 2011 Höstfest-tapahtumaa. Millaisesta tapahtumasta on kyse? No, Höstfest on sille ihan sellainen kunnollinen festivaali, joka sijoittuu tuonne syksylle. Ehkä sellaisen ajatuksen kanssa, että sellaisia esiintyjä, mitä he arissa ihmiset olisi halunnut nähdä jossain niin festareissa, mitä tämä järjestetään, mutta jota ei oteta. Ehkä vähän silleen vaihtoehtoisempi Jyrokille ja vähän ehkä silleen taiteellisempi ja sellainen, jossa yhdistyy silleen musiikin lisäksi myös muuta. Ollaan järjestetty ihan valtavat määrät tapahtumia, pienempiä klubeja ja sitten sellaisia yhden illan niin kuin, tapahtumia, jossa on muutamia bändejä. Sitten oli hauska alkaa miettiä sitä, jotain suurempaakin vuotta. Kulttuurin lisäksi radiossa on välitetty myös muun muassa Jyväskylän yliopiston ylioppilaskunnan edustajiston ja Jyväskylän kaupunginvaltuuston kokouksia. Onko Hiörin tavoitteena luoda jyväskyläläisille vaikuttamiskanava? Joo, kyllä ehdottomasti. Että yksi niistä jutuista, mitä Hiörillä on ollut koko ajan mukana silleen, toimintatavoitteessa, niin on tarkoitus vaikuttaa myös siihen ympäröivään maailmaan. Että ei vaan olla siellä omassa nurkassa. Ja yksi hirveän hyvä tapa, minkä itse huomannut, niin on se, että ihmiset, jotka on jonkinlaisessa päätäntävallassa tai sitten ne suunnittelee jotain asioita, tekee niiden tekemisistä julkisia, kun ne kerran julkista työtä tekee, niin se muuttaa sitä huomattavasti laadukkaammaksi. Ja totta kai se, että ihmiset pystyy seuraamaan niitä, niin ihmiset pystyy myös helpommin kommentoimaan esimerkiksi kaupungin asioita tai sitten täällä edustajiston asioita yliopistolle. Ja sen lisäksi, että me ollaan lähetetty näitä tapahtumia, niin Häri on myös järjestänyt tapahtumia, joissa sille itse otetaan keskusteluaiheita esiin. Ja myös meidän järjestämät radiokoulutukset esimerkiksi, mitä on tehty opistoilla ja kouluissa ja muuta, niin niissä on aika vahvasti sellainen ideologinenkin kyseenalaistaminen, että ollaan menty esimerkiksi silleen yläastelaisille sanomaan, että ei ole välttämättä ainoa tapa maailmassa elää se, että nopeasti opiskelette ja menette töihin ja maksatte veroja, vaan voitte tehdä myös jotain, mitä itse haluatte. Mä oon ihan varma, että kun ihmiset tietää asioista enemmän ja niillä on mahdollisuus seurata asioita, niin ne pystyy paremmin sitten kommentoimaan ja pystyy vaikuttamaan. Ja yksi mikä voisi niin kuin miettiä, varsinkin silleen, kun miettii tätä kaupunginvaltuustoa, niin mun mielestä jokaiselle, joka seuraa niitä kokouksia, pitäisi olla sellainen olo, että hetkinen, mähän pystyn paljon paremmin tuolla vaikuttamaan. Kannustaa ihmisiä poliittiseen aktiivisuuteen. Ihmisillä on kuitenkin ajatuksia, joista helposti ajatellaan, että mä en kykene näitä viemään eteenpäin. Se mahdollisuus on olemassa ja se kannattaa tiedosta. Radio Hiörin lisäksi Jyväskylässä on myös muita vapaan kulttuurin kannattajia. Ylioppilaskunnan kulttuurivaliokunta pyörittää Vapaakino elokuvateatteria, joka näyttää tekijänoikeuksista vapaita tai Creative Commons lisensoituja elokuvia. Myös ylioppilaslehti Jylkkäri luo ja hyödyntää journalismissaan avointa dataa. Kyllä Jyväskylässä jotain erityistä on. Tämä ei sinänsä ole täysin poikkeuksellinen tai edes mitenkään aktiivisin paikka, missä kehitetään vapaata toimintaa, mutta kyllä täällä on ollut hyvin aktiivisia toimijoita, mikä mä luulen, että se johtuu siitä samasta, miksi Jyväskylässä on paljon kaikenlaista kulttuuria, ajattelutoiminta. Että tänne tulee ihmisiä ympäri Suomen, jotka tulee tänne opiskelemaan esimerkiksi. Ja ne etsii tapoja vaikuttaa asioihin. Ja ihmiset, jotka etsii tuollaisia tapoja, ne monesti tulee luoneeksi aika avoimia kulttuureita. Verrattuna siihen, että olisi joku 50-vuotinen vakiintunut tapa tehdä asioita, jota sitten toistetaan. Ja minkä olen huomannut just esimerkiksi, kun vertaa Ouluun, josta itse on kotoisin, että Jyväskylässä on ihmisillä jotenkin sisäänrakennettuna sellainen hyvin avoin tapa ajatella asioita. Ja täällä itse on tutustunut moniin sellaisiin muihin yhdistyksiin, joiden aktiivit on ehkä muuttanut sitten muihin kaupunkeihin, mutta täältä
täältä lähtenyt ja täällä opiskellut ja aloittanut juttuja ja ajavat nimenomaan silleen tällaista tekijäoikeuskriittistä ajatusmaailmaa. Mä itse ikävä kyllä uskon, että Suomi on ihan poikkeuksellisen tiukkojen tekijäoikeuksien maa. Ja täällä on äärimmäisen taitavia loppaajia, silleen varsinkin mitä tulee tuota, niin kuin musiikkibisneksestä. Musiikin ja kulttuurin puolella täällä mä pelkään, että täällä aletaan yhä enemmän kytätä ihmisten henkilökohtaisia tekemisiä. Eikä tartuta yhtään sellaisiin faktoihin, mitä on kuitenkin tutkittu aika laajasti, että esimerkiksi ihmiset, jotka eniten harrastaa piratismia, hankkii silleen musiikkia ja elokuvia torrenteina tai muuta, niin ne myös eniten ostaa sitä. Että tällaiset faktat ei kauheasti täällä Suomessa tunnu liikauttavaa, vaan täällä mennään sellaiseen peloilmapiiriin ja kyttäykseen. Ja otetaan sellaisia esimerkkejä, että joku yksittäinen ihminen pistetään eli-ikäiseen velkavankeuteen ja sitten sillä säikytellään. Mulla itsellähän on sellainen tilanne, että mä itse kuulun teostoon ja mä oon silleen kuulunut vuosikausia. Ja se on hyvin mielenkiintoista, että mä en itse päätä siitä, mitä mä tekemisilläni teen. Ja se tuntuu täysin absurdilta, että mä voisin itse joutua ongelmiin sen kanssa, että mä laitan jonkun täysin itse tekemäni jutun jonnekin esille, mutta en ole maksanut siitä teostolle korvauksia, joka sitten tilittäisi niitä mulle joku mutkan kautta takaisin. Et mä haluaisin hirveästi nähdä sitä, että vapaa kulttuuri jotenkin mahdollistettaisi ilman, että sitä tarvii tehdä jonkun ihan erillisen sen kautta, koska siitä ei kellekään hyötyä. Tää on tietysti aina yllyttäminen rikokseen, että otetaan siinä performanssin, jossa mä en oikeasti tarkoita, että mä vaan esitän tämän asian näytteen. mä itse silleen pidän hirveästi ajatuksesta, että ihmiset voi tutustua asioihin, mitä ne aikoo esimerkiksi ostaa. Tai vaikka ei edes ostaisi, niin olisi mahdollisuus tutustua asioihin. Että yksi suurimpia syitä siihen, miksi musta tuntuu, että levyyhtiöt varsinkin vastustaa silleen musiikin leviämistä ja vastustaa pieniä nettiradioita ja muuta sellaista, on se, että mitä enemmän on piratismia, niin sitä monipuolisemmin on tarjontaa. Mä itse toivoisin, että kaikkia mahdollisia suoja-aikoja lyhennettäisiin ja sellainen mahdollistettaisiin sellainen toisten hartioille tavallaan nouseminen ja rakentaminen ja sen tyyppinen maailma, jossa kaikkea saa kehitellä eteenpäin, koska mä näen, että se olisi kaikille hyödyksi, että tavallaan syntyisi sellaisia uusia kansantarinoita,